Hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa meidän webinaariin tänä aamuna. Meillä on luvassa tietoisku pilantuneiden maa-alueiden puhdistamisen tukemisesta. Me käsitellään tänään kahta tulevaa lakia pilantuneiden alueiden puhdistamisen tukemisesta. Laki 246/2019, tämä on ollut voimassa jo tämän vuoden alusta ja tämän vuoden lopussa voimaan tulevaa asetusta, missä säädetään tästä tarkemmin. Ja meillä on tämmöinen noin 30 minuutin tietoisku luvassa. Tämä on hyvin tiivis paketti. Meillä on hyvin paljon asiaa, mitä pyritään käymään läpi. Pyytäisin, että pidätte mikrofonit hiljaisella. Meillä ei ole varsinaista kysymysosuutta tässä tämän webinaarin aikana, mutta siellä ohjauspaneelista löydätte tämmöisen questions-nappulan. Voitte laittaa sinne kysymyksiä, ne tulee meille suoraan. Ne ei näy julkisesti, mutta me vastataan sitten teille suoraan sähköpostilla tai puhelimella webinaarin jälkeen. Myös jos tulee jotain kysymyksiä mieleen tässä esityksen aikana, laittakaa ne muistiin ja palataan sitten webinaarin jälkeen tähän asiaan. Lyhyesti meidän esittäjät tänään. Mun nimi on Jarno Laitinen. Mä toimin johtavana asiantuntijana meillä Tampereella. Sitten meillä on mukana Oona Virta. Oona on ryhmäpäällikkönä meillä Espoossa. Ja Jukka-Pekka Tervo toimii projektipäällikkönä Kuopiossa. Sitten tämän päivän sisällöstä käydään eka läpi hieman sitä, että mikä tässä on nyt muuttumassa. Sitten katsotaan vähän tarkemmin, että kuka voi hakea tukea tämän tulevan lainsäädännön mukaan, minkälaisiin hankkeisiin sitä tukea voi hakea ja kuinka paljon sitä tukea voi saada. Sitten lopuksi käydään läpi hieman sitä, että miten toimitaan ja katsotaan muutaman esimerkkihankkeen kanssa, että miten tämä käytännössä on toteutunut, tämä vastaavalla järjestelmällä toteutetut hankkeet. Mennään eka hieman tähän, että mikä muuttuu. Vuonna 2015 Suomessa julkaistiin tämmöinen uusi PIMA-strategia, minkä tavoitteena oli tunnistaa ja puhdistaa meidän merkittävät riskikohteet. Osana tätä strategiaa luotiin tämmöinen tutkimus- ja kunnostusohjelma vuonna 2016, mikä keskitettiin Pirkanmaan ELY-keskukseen. Myöhemmin tämä ohjelma sitten nimettiin maaperäkuntoon ohjelmaksi. Meillähän on Suomessa vallalla tämmöinen saastuttaja maksaa periaate, eli julkista rahaa on mahdollista saada puhdistushankkeisiin hyvin viimesijaisena, eli ensisijaisesti vastuu on aina sillä pilaantumisen aiheuttajalla, toissijaisesti haltijalla ja viimesijaisesti kunnalla. Tähän asti tämä maaperäkuntoon ohjelma on toiminut niin, että he on aktiivisesti käynyt keskustelua kuntien kanssa ja pyrkinyt tunnistamaan tämmöisiä riskikohteita, ja näistä on sitten solmittu valtion jätehuoltotyösopimus kunnan kanssa, ja Pirkanmaan ELY-keskus on useimmiten toiminut näissä myös toteuttajana. No, tämä toiminta tähän asti on perustunut jo hyvin pitkälti kumottuun lainsäädäntöön. No se, mikä nyt muuttuu, on lähdetty rakentamaan täysin uutta lainsäädäntöä, mikä pohjaisi nykyiseen lainsäädäntöön ja vastaavasti tähän niin kuin nykyisen perustuslain vaatimuksiin. Pääasiallisena kriteerinä siinä on ollut se, että valtiolla ei perustuslain mukaan ole mahdollisuutta tehdä sopimuksia rahasta tästä. Eli tulevaisuudessa hakija ei enää tule solmimaan tämmöistä valtion jätehuoltotyösopimusta sen ELY-keskuksen kanssa, vaan he tulee tekemään valtionavustushakemuksen. Ja se vastinen rahoitus tullaan myöntämään sitten valtion avustuksena. Tämä on harkinnanvarasta ja tämä perustuu nyt näihin uuteen PIMA-tukilakiin ja sitä tarkemmin säätävään valtionavustuslakiin. Ja se, mikä myös muuttuu merkittävästi, on se, että vaikka ELY-keskus edelleen koordinoi sitä valtionavustusta, niin he ei toimi toteuttajana, vaan tulevaisuudessa hakijan tulee itse toimia toteuttajana. No, maanomistajille tämä muutos näkyy nyt semmoisena, että aiemmin kun ELY-keskus on aktiivisesti etsinyt ja valmistellut näitä kohteita, niin jatkossa maanomistajan tulee olla itse aktiivisia tämän järjestelmän hyödyntämisessä. Avustusten myöntöperusteet on melko hyvin määritelty tällä hetkellä, että toisaalta se lisää sitä hakijan vastuuta siitä rahoituksen oikeasta hyödyntämisestä, mutta toisaalta se lisää myös mahdollisuuksia hyödyntää tätä instrumenttia. Näiden PIMA-valtioavustusten vuosibudjetti on ollut aikaisempina vuosina noin 2-3 miljoonaa euroa, ja tällä tasolla se on nyt ainakin tuleville vuosille myös budjetoitu. Ja kannattaa huomata, että kun tämä muutos tapahtuu nyt, niin erityisesti alkuvaiheessa
on oletettavaa, että niitä avustuksia myönnetään hakuajankohdan perusteella. Eli ne, ketkä ekana on liikkeelle, ne on siellä pinkan päällä. Ja myöhemmässä vaiheessa on sitten mahdollista, että joutuu riskiperustaisesti lykätyksi. No katsotaan vähän, että kuka sitä tukea voi hakea, kuinka paljon ja minkälaisiin hankkeisiin. Edellytykset tälle valtionavustuksen myöntämiselle ne on kolme pääkohtaa. Eli ensinnäkin pitää olla riskiperuste, on epäilys, että on vaara tai haitta ympäristölle tai terveydelle. Jos tämmöinen on, niin ensisijaisesti arvioidaan tätä saastuttaja maksaa -periaatetta, eli saadaanko se pilaantuneisuuden aiheuttaja selville tai kykeneekö se vastaan siitä toimesta. Jos tätä ei saada selville ja se käytännössä jää viimesijaiselle joko haltijalle tai kunnalle se vastuu, niin sitten käydään läpi sitä, että onko tämä kohtuutonta tämä puhdistaminen. Se ensimmäinen, eli tämä riskiperustaisuus on aina tämmöinen suhteellinen arvio, ja mikäli ei ole käytettävissä aikaisempia tutkimuksia, niin voidaan hyödyntää muun muassa tämmöisiä priorisointimalleja, mitä maaperäkuntoon ohjelma itsekin hyödyntää. Toinen, eli tämä saastuttaja maksaa -periaatte, niin tässä on pitkälti tämmöinen yhdessä viranomaisten kanssa tehtävä tarveharkinta. Muun muassa MATTI-rekisteristä löytyy merkintä NS-isännättömyydestä ja viranomaiselta voi pyytää tästä lausuntoakin. Sitten se kolmas asia, eli onko tämä kohtuutonta näistä kustannuksista vastaaminen, niin se on hyvin pitkälti se hakijan vastuulla. Ja oikeastaan keskitytään siihen sitten tarkemmin seuraavaksi. No jos meillä on kunta hakijana, niin se kohtuuttomuuden arviointi perustuu tämmöiseen kokonaisarvion kunnan taloudellisesta tilanteesta viimeisenä 5 vuotena. Näitä kriteereitä on hyvin pitkälti selvitetty yhdessä Kuntaliiton kanssa, ja nämä on esitetty noin tämmöisiä suhteellisia indikaattoreita, eli kunnan vuosikatetta, verotuloja ja valtionosuuksia suhteessa asukkaisiin. Sitten on niin kuin todettu myös täällä laissa ja ohjeistuksissa, että suurten kuntien osalta kustannuksia voidaan harvoin pitää kohtuuttomina, mutta arviointihan perustuu samoihin suhteellisiin kriteereihin, oli se kunta sitten minkä kokoinen tahansa. No sitten jos katsotaan muita tuensaajia, niin yrityksiä ja yhteisöjä, niin näissä se arviointi perustuu hyvin pitkälti kannattavuuden ja vakavaraisuuden tarkasteluun. Ja tässä se käydään läpi edellisen 3 vuoden tilinpäätöstietojen perusteella. Luonnolliset henkilöt, mitkä myös voi hakea tukea, niin näissä katsotaan tuloja, varallisuutta ja velkoja, mutta näissä on tämmöisiä mahdollisia muita vaikuttavia tekijöitä, mitkä on huomattavasti subjektiivisempia, työttömyys, sairaudet, muut elämäntilanteeseen liittyvät tekijät. No, tämä varsinainen haku ja varsinainen avustuksen hyödyntäminen jakautuu 2 vaiheeseen. Tässä on tämmöinen selvittämisvaihe ja sitten on puhdistamisvaihe. Selvittämisvaiheessa käydään läpi se kohteen toimintahistoria, tehdään tarvittavia kenttä- ja laboratoriotutkimuksia ja sitten arvioidaan, minkälaista haittaa tai riskiä siitä voi syntyä. Tämän vaiheen lopputuloksena, mikäli siellä todetaan riskejä, niin yleensä syntyy riskinarviointi, puhdistustavoitteet sen pohjalta ja sitten laaditaan puhdistuksen yleissuunnitelma ja kestävyyden arviointi. Mikäli siellä ei ole riskiä, niin prosessi päättyy tähän ja sen raportoidaan, mutta mikäli todetaan jatkotarvetta, niin siirrytään puhdistamisvaiheeseen. Täällä puhdistamisvaihe alkaa yleensä näillä hankintaprosesseilla ja niiden eteenpäin viemisellä. Eli, ja sen jälkeen sitä varsinaista puhdistusta toteutetaan, sitä pitää seurata, raportoida ja myös sen puhdistuksen jälkeen sitä ympäristön tilaa seurata. Tässä ei ole rajattu millään tavalla, miten se puhdistaminen siellä kohteessa pitäisi tehdä, mutta hyvin monessa kohtaa painotetaan erityisesti kestävää riskienhallintaa. Ja se tarkoittaa sitä, että se puhdistus on mitoitettu riskiperustaisesti, että pyritään hyödyntämään in situ -menetelmiä sekä hyödyntämään niitä massoja siellä alueella. Ja näistä on myös siellä hakulomakkeissa hyvin selvät omat kysymyskohtansa näiden toteutumisesta. Myös sedimentit kuuluu nyt tämän uuden lain osalta tuettaviin toimenpiteisiin, mutta tämä on monella tapaa hyvinkin haastava. Tämä edellyttää, että näistä on epäilys erityistä ympäristön tai terveydellin suojeluksellisista perusteista, sillä meillä ei tällä hetkellä ole lainsäädännössä ja ohjeistuksissa tämmöisiä selkeitä periaatteita näille sedimenteille,
eikä niin kuin minkäänlaisia viitearvoja, missä niitä pidettäisiin pilaantuneena tai haitallisina. Mutta erityisesti kuntien osalta hyvin tämmöinen mielenkiintoinen poikkeus tai lisäys tällä laissa on se, että vanhat kaatopaikat katsotaan myös tämän tukilain piiriin kuuluviksi. Eli avustusta voidaan myöntää vanhan jo suljetun kaatopaikan tilan selvittämiseen ja puhdistamiskustannuksiin. Et mikäli sitä katsotaan aiheutuvan ympäristö- ja terveysriskiä ja sen kaatopaikkatoiminnan jälkeisiä velvoitteita on noudatettu. Mutta tässä on kuitenkin semmoinen vielä lisäys, että vaikka kaatopaikat kuuluu tähän, niin roskaantuminen itsessään on jätetty pois. Eli roskaantumista ei tueta, ja jos meillä on vaikka joku puhdistuskohde romuttama ja siellä olisi maanpäällisiä romuja, niin todennäköisesti nämä rajataan siitä avustussummista pois. No, avustuksen määrä voi olla tähän pilaantuneisuuden selvittämisessä enintään 50% näistä avustuskelpoisista kustannuksista ja enintään 40% puhdistamisen avustuskelpoisista kustannuksista. Tämä voi kattaa edellä mainittua suuremman osan, mikäli on tämmöisiä erityisiä perusteita täyttyy, eli puhutaan vakavasta vaarasta tai erityisestä kohtuuttomuudesta. Ja lisäksi on mahdollisuus siihen, että ELY-keskus ottaa itse tämän tehtävän järjestettäväkseen. Eli he vastaa itse tutkimuksista ja puhdistuksista, mikäli ollaan niin kuin, on olemassa vakava vaara ja erityinen kohtuuttomuus. Ja silloin se tuki voi olla jopa sen 100%. No, tätä avustusta haetaan sähköisesti täältä aluehallintoviraston sähköisten palveluportaalin kautta. Ja näihin pitää syöttää käytännössä nämä tiedot siitä alueesta, sen käyttö- ja omistushistoriasta. Jos siellä on tehty aikaisempia tutkimuksia, niin niistä tiedot, jos ei, niin se, että mitä ollaan suunniteltu tehtäväksi, miten niiden kestävään kehityksen vaikutuksia on arvioitu ja mitä vaikutuksia niillä on ympäristön kannalta. Jos on tuloksia, niin kaikki tämmöiset selvitykset, riskinarvioinnit, arviot puhdistustarpeesta. Ja sitten isossa osassa on tämä hankkeen rahoitussuunnitelma, missä käydään läpi paitsi sen niin kuin työn kustannukset, niin myös se selvitys siitä kustannusten kohtuuttomuudesta hakijalle. Ja semmoinen erityisarvoinen huomio täällä on, että pitää myös osoittaa se, että se pilaantuneisuuden selvittämisen tai puhdistumisen tarve ei aiheudu alueen maankäytön muutoksesta. Eli tulee huomioida se, että missä vaiheessa vaikka kaavaprosessit alueella on käynnistynyt tai käynnistymässä. Avustuksen maksaminen tapahtuu vastaavasti täältä sähköisten portaalien kautta, eli sitä haetaan KEHA-keskukselta. Sinne tulee toimittaa näitä eri tutkimusvaiheiden selvityksiä ja raporttia määrämuodossa, ja näiden perusteella he sitten maksaa nämä valtionavustukset. Pienet osat voidaan maksaa yhdellä kertaa, isommissa osissa se sitten pilkotaan useampaan vaiheeseen. Ja jossain erityisessä tapauksessa voidaan myös sitten maksaa ennakolta, jos se on sen avustuksen käytön kannalta tarkoituksenmukaista. No, laissa kerrotaan myös sitten tämmöistä Pirkanmaan ELY-keskuksen asiantuntijapalveluista, eli on mahdollisuus saada asiantuntijapalveluita ELY-keskukselta näiden hankkeiden eteenpäinvientiä. Tästä on ollut paljon keskustelua ja kysymyksiä liittyen viranomaisen mahdolliseen kaksoisrooliin. Ja tätä on hyvä sitten myös selkeyttää. Eli vastaisuudessa ELY-keskukselta voi saada maksutonta asiantuntijapalvelua näihin kohteisiin, mutta sen tulee sitten olla neuvontaa ja ohjausta, joka on tämmöistä luonteeltaan yleistä. Mutta jos se neuvonta tai asiantuntijapalvelu koskee yksittäistä tapausta, niin se on tulevaisuudessa maksullista. Esimerkiksi hankkeen suunnitteluun, toteutukseen tai kilpailutukseen liittyvä hankekohtainen neuvonta. Ja tällöin tämä hinnoitellaan maksuperustelain perusteella, ja se on ihan normaali tuntivelotus näille töille. Ja tähän ELYn asiantuntijapalveluun ei voi saada valtion avustusta, toisin kuin taas sitten, jos sen palvelun tilaa yksityiseltä toimijalta, jolloin siihen yksityisen toimijan palveluun voi saada valtionavustusta. No, seuraavaksi käydään läpi muutamaa esimerkkihanketta,
jos me ollaan oltu mukana toteuttamassa näitä maaperäkuntoon ohjelmalle sekä kunnille näiden rahoitushakemusten ja suunnittelun ja puhdistuksen osalta. Ja ensiksi mä haluaisin pyytää meiltä Oona Niirasen Espoosta kertomaan hieman romumajorista Mäntsälästä ja hänen jälkeen sitten Jukka-Pekka Tervon Kuopiosta kertomaan meille Kummunkadusta Outokummusta. Ole hyvä, Oona. Kiitos, Jarno. Eli Mäntsälässä meillä on ollut tällainen kohde vanhalla teollisuusalueella, jota on kutsuttu romumajoriksi. Tässä tilaajana oli tosiaan Mäntsälän kunta ja Pirkanmaan ELY-keskus yhteistyössä tehtiin heidän kanssaan. Haasteena tällä alueella oli tosiaan se, että vanhan teollisuustoiminnan johdosta se alueen pintamaa oli hyvin pilaantunut raskasmetalleilla ja sitten maaperä sekä pohjavesi kloorotuilla liuottimilla. Tarkkaa päästökohdetta ei ole ollut tiedossa näiden kloorattujen osalta, mutta sinne teollisuusalueelle on pystytty se kuitenkin kohdistamaan. Kohde sijaitsee tärkeällä pohjavesialueella ja tosiaan liuottimet ovat siellä pohjavedessä ja läheisen vedenottamon toiminta on tästä syystä vaarantunut. Vanhat tutkimukset ja suunnitelmat on ollut osittain puutteellisia, lähtötiedot hyvin hajanaisia, mikä aiheutti osittain haasteita tällekin projektille. Tavoitteena koko hankkeessa on ollut tietysti se, että pystytään turvaamaan sen pohjaveden laatu ja myös vedenotto tältä läheiseltä vedenottamolta. Käytännössä tavoitteena oli sitten katkaista toi haitta-aineiden kulkeutuminen pohjavedenottamolle käyttäen tämmöistä pohjaveden kunnostamisen in-situ-menetelmää ja sitten toisaalta poistaa raskasmetallipilaantuneet maat sieltä kiinteistöltä massanvaihdolla. Mitä me sitten Rambollina tässä tehtiin, niin ensinnäkin me toteutettiin rakennusten purkusuunnittelu sekä haitta-aineselvitys siellä teollisuuskiinteistöllä. Lisäksi me toteutettiin kahdet eri urakkakilpailuasiakirjat. Yksi kilpailutus tehtiin purkutöille ja massanvaihdolle ja toinen kilpailutus pohjaveden in-situ-puhdistukselle. Käytännössä tarkoitti sitä, että me toteutettiin molempiin kilpailutuksiin kohdekuvaukset, tuotevaatimusasiakirjat, urakkaohjelmat, turvallisuusasiakirjat sekä työselostukset. Sen jälkeen ollaan päästy sitten toimintavaiheeseen, eli massanvaihto toteutettiin tänä syksynä. Siellä tehtiin ympäristöteknistä valvontaa, raportointia sekä turvallisuuskoordinointia. Ja pohjaveden puhdistus alkaa tässä aivan näillä näppäimillä. Siellä ollaan tosiaan tarkistettu muun muassa teknisiä suunnitelmia, konsultoitu ylipäänsä tilaajaa tässä asiassa ja sitten valvotaan puhdistuksen toteuttamista sekä raportoidaan toi sitten loppuvaiheessa. Kiitos. Kiitos, Oona. Ja sitten mä päästän Jukka-Pekan kertomaan Outokummun kohteesta. Joo, hei vaan kaikille tältä Kuopion toimistoltakin. Minulla on esimerkkikohtana tämmöinen Outokummussa sijaitseva Kummunkatu. Kummunkatuhan on Outokummussa oikeastaan 85 metriä pitkä pääkatu ja kulkee ihan sitä keskustan läpi. Kaupungilla oli suunnitteilla viime kesänä, tai suunnitelmat oli käynnissä, tehdä peruskorjaus tähän Kummunkadulle ja siinä peruskorjauksessa käytännössä uusittiin kaikki kunnallistekniikka, kaukolämpölinjat, katukivetykset, asfaltit, katuvalaistus ja käytännössä kaikki mahdollinen, mitä vaan pystyy olemaan. Sen perusurakan kustannusarvio oli alun perin 2,5 miljoonaa euroa. Outokummun kaupunkihan on vanha kaivoskaupunki ja siellä on kaivostoimintaa harjoitettu 1900-luvun alusta saakka, tai 1900-luvun alusta 80-luvun loppuun saakka. Ja sitä kaivostoiminnasta johtuen niin me varmennettiin, että eihän tuolla katualueen alueella ole vaan pilaantuneisuutta tai mitään semmoista, mikä voi aiheuttaa lisää kustannuksia sen katuurakan suhteen. Me tehtiin ne tutkimukset viime kesänä ja melkeinpä se pahin skenaario toteutui, niin sieltä katualueen rakenteista löydettiin liukoisilla metallilla pilaantuneita maa-aineksia. Ja käytännössä niitä löydettiin kaikkialta sieltä katualueelta. Lopputulemana, mitä niistä johtopäätöksinä voitiin tehdä, niin katualue oli rakennettu 40-luvulla kaivoksen happamasta rikastehiekasta ja muista tuotannon sivumateriaaleista. Ja siinä perusurakassa tai katuurakassa oli ajatuksena poistaa routivia maa-aineksia
noin metrin syvyydeltä koko katualueelta, joten massamäärä, mikä meillä oli tässä vaiheessa käsissä, oli 36 000 tonnia. Ja jäteluokittelun perusteella kyseessä oli vaarallista jätettä. Eli mitä se rahana tarkoitti, niin se käytännössä tarkoitti katuurakkaan 1,4 miljoonan lisää kustannuksia. Ja aikatauluhan tässä urakassa oli tosi tiukka. Eli tutkimukset tehtiin kesällä, samaan aikaan oli suunnittelut käynnissä. Ja urakka oli alkamassa seuraavana kesänä. Ja käytännössä meille syksyllä loppukesästä selvisi, että se maaperä on mitä on. Ja siinä kohtaa kaupungin kanssa ruvettiin miettimään, että mistä rahoitus ylimääräisiin kustannuksiin vai joudutaanko perumaan koko hanke. Me kaupungin kanssa yhteistyössä haettiin valtion jätehuoltotyönä avustusta Pirkanmaan ELY-keskukselta. Ja sieltähän saatiin myönteinen päätös ja 40% rahoitusosuus tulee hankkeelle. Ja sitten se hanke lähti oikeastaan käyntiin. Me tehtiin siinä katuurakan aikana kunnostustöitä, eli valvontaa. Ja sitä, mitä siinä kunnostuksessa yritettiin nyt tehdä, niin tavoitteena oli vähentää niitä metallien kulkeutumista jäteveden puhdistamolle, mikä on yhteydessä Sysmäjärveen. Ja käytännössä Outokummun kaupungilla jäteveden puhdistamolla kohonneet metallipitoisuudet näkyvät siellä saakka. Yksi lisähaaste, mikä siinä oli, ja oli tavoitteenakin onnistua, että koska se kohde sijaitsi ihan ydinkeskustassa, niin kaivutöiden tekeminen silleen, että ne ei pölyäisi ollenkaan, oli ihan oma haasteensa. Ei tulisi terveyshaittoja asukkaille. Ja kolmas, mikä meillä oli tavoitteena ja samalla haasteena, että katuurakka pysyisi aikataulussa ja budjetissa. Mitä me nyt Rampollista kaikkinensa teimme tuossa kohteessa, niin me tehtiin ne katualueen pilantuneisuustutkimukset, selvitettiin niiden kaivumassojen jäteluokittelua ja kaatopaikkakelpoisuuksia, tehtiin kunnostussuunnitelma siitä varsinaisesta katuurakan pimakaivusta, laadittiin kestävyyden arviointi ja pima-ilmoitus Pohjois-Karjalan ELY-keskukselle. Tässä samassa yhteydessä myös selviteltiin erilaisia sijoitusvaihtoehtoja ja hyödyntämisvaihtoehtoja niille massoille. Oltiin mukana myös siinä rahoitusmahdollisuuksien selvittämisessä, eli tehtiin erilaisia selvityksiä, että miten saataisiin rahoitettua se hanke. Laadittiin valtion jätehuoltotyöhakemus Outokummun kaupungin kanssa yhteistyössä Pirkanmaan ELY-keskukselle. Se katuurakka toteutettiin viime kesänä, jossa samassa yhteydessä hoidettiin massanvaihdon ympäristötekninen valvonta. Ja valvontatyö ja katuurakka on oikeastaan aika loppuvaiheella ja loppuraportointi meillä on tällä hetkellä työn alla siihen liittyen. Ja tässä lukee oikeastaan kunnostuksen koordinointi, mutta käytännössä koskee koko pima-urakan koordinointia tutkimuksista saakka. Lisäksi Rampollista tehtiin katusuunnitelmat siihen peruskorjaukseen ja sitten urakkakilpailutuksen asiakirjat katusuunnittelusta tai urakan toteutuksesta. Samaan aikaan myös tehtiin kaatopaikkasuunnittelu ja niiden valvontoja siellä Outokummun alueella. Ja tulevaisuudessa, mitä meillä on tekeillä, niin Outokummun alueelle ollaan tekemässä jatkoselvityksiä, että onko siellä muuallakin vastaavia alueita, ja siitä on jo tehty Pirkanmaan ELY-keskukselle rahoitushakemus. Kiitoksia. Kiitos Jukka-Pekka ja kiitos Oona. Me ollaan tosiaan toimittu vuodesta 2016 Rambol Pirkanmaan ELY-keskuksen ja maapura kuntoon ohjelman puitesopimuskonsulttina ja ollaan tehty kymmenittäin näitä selvityshankkeita ja puhdistushankkeita heille ja eri kunnille ja maanomistajille, jotka näihin hankkeisiin on liittynyt. Eli kohtuullisen hyvä tausta ja kokemus on näiden hankkeiden osalta. No, nyt lopuksi haluaisin vielä käydä lyhyen tiivistelmän läpi siitä, mitä me on tässä näin päivän aikaan käsitelty. Eli 4 avainasiaa. Tulevaisuudessa tätä pilaantuneisuuden selvittämisen ja puhdistamisen tukea myönnetään hakijalle, eli maanomistajalle valtion avustuksena. Sitä valtionavustusta koordinoi edelleen se ELY-keskus, mutta he eivät toimi enää toteuttajana. Toteuttajana toimii tulevaisuudessa se avustuksen hakija. Tämä sulle siirtää nyt hyvin paljon sitä painoa niille maanomistajille siitä rahoituksen hakemisesta sekä sitten toimenpiteiden toteuttamisesta.
tätä avustusta, kun sitä hakee, niin siinä vaiheessa kannattaa heti kääntyä yksityisen konsultin puoleen, kuten Rambollin. Ja sillä tätä avustusta voi hyödyntää myös siihen asiantuntijan työhön, mikä tarkoittaa selvitysvaiheessa 50% tukiosuutta. Ja siinä toteutuksessa on aina kaksi vaihetta, on selvitysvaihe ja puhdistusvaihe. Tässä kuvaajassa näkyy nyt yksinkertaisesti, miten se etenee. Eli ensiksi sun pitää tunnistaa ja arvioida ne kohteet siellä alueella. Tässä voidaan hyödyntää joko jonkinlaisia priorisointimalleja tai aikaisempia tutkimuksia. Meillä on käytössä niin kuin useampikin tämmöinen priorisointimalli, mitä on hyödynnetty sekä pohjavesien että maaperän osalta. Sen jälkeen, kun on tiedossa kohteet, voidaan hakea avustusta näiden selvittämiseen ja selvittää se varsinainen puhdistustarve. Ja mikäli on niin onnekas tilanne, että ei ole puhdistustarvetta, niin sittenhän selvittäminen päättyy ja hanke raportoidaan. Mutta mikäli ilmenee puhdistustarvetta, niin sen jälkeen haetaan uudestaan avustusta siihen puhdistamisvaiheeseen ja toteutetaan se puhdistamistyö, jonka jälkeen voidaan sitten siirtyä raportointiin sen osalta. No miten Rambol voi sitten tukea tässä näin, niin kuten sanoin, me ollaan toimittu aika pitkään maaperäkuntoon ohjelman hankkeissa ja meillä on aika hyvä tämmöinen projektinjohtomalli rakentunut näihin hankkeisiin ja me voidaan tarjota eri osakokonaisuuksiin ja eri tehtäviin asiantuntijoita. Eli ensimmäisessä vaiheessa voidaan käydä läpi tämmöisiä ihan potentiaalisten kohteiden kartoitusta kunnan alueelta, tehdä hankesuunnittelua, laatia hakemuksia, sitten selvittää niitä puhdistustarpeita, riskejä, tehdä toteutussuunnittelua ja auttaa näissä hankintavaiheissa. Ja sitten siellä konkreettisessa työmaassa, kun on tämmöisiä hyvin haastaviakin kohteita, niin kuin vaikka Outokummussa JP kertoi, niin valvoa ja ohjata sitä puhdistamistyötä. Sitten huolehtia siitä raportoinnista, taloushallinnasta, viestinnästä ja vuorovaikutuksesta. Tyypillisesti näissä hankkeissa rakentuu niin, että siellä on olemassa ohjausryhmä, jossa on sitten ne tilaajaorganisaatiot ja avustusorganisaatiot. Ja me voidaan toimittaa näihin joko projektipäällikkö, joka vetää sen kokonaisuuden läpi, tai sitten projektisihteeri, joka tukee sitä tilaajan projektipäällikköä laatimalla sinne ne kaikki käytännön asiakirjat ja viemällä sitä prosessia läpi. Suunnittelussa meillä on valtava joukko PIMA-asiantuntijoita, riskinarviointia, puhdistussuunnitteluja, hankinta-asiantuntijoita ja vuorovaikutusasiantuntijoita. Ja työmaavaiheessa tarjotaan apua sekä siinä valvonnassa että työturvallisuuskoordinoinnissa. Ja toki teillä on sitten niin kuin tässä kokonaisuudessa mukana eri pääurakoitsijat ja muut, minkä kanssa me autetaan koordinoimaan kokonaisuutta. No, miten voisin auttaa teitä eteenpäin jatkon osalta? Niin tässä näkyy tämmöinen nimilista ihmisistä, jotka meillä on perehtynyt nyt enemmän tähän valtion jätehuoltotyölakiuudistukseen, mutta mehän toimitaan 25 paikkakunnalla Suomessa. Te voitte esittää kysymyksiä ja antaa mielellään myös palautetta tästä webinaarista. Koitteko tämmöisen tietoiskun hyödylliseksi suoraan sähköpostitse vaikka minulle osoitteeseen jarnolaitinen@rambol.fi. Ja jatkon osalta, kun haluatte päästä eteenpäin näissä kohteissa, niin olla sitten yhteydessä meidän paikallistoimintoon, että he mielellään auttaa teitä sitten ja antaa teille tarkempia vastauksia nimenomaan suhteessa teidän kohteisiin. No nyt olemme pysyneet hyvin aikataulussa, juossut tiiviisti läpi aika tiiviin lakimuutospaketin, mitä se vaikuttaa ja miten siihen voitte varautua. Ja mä haluaisin nyt kiittää teitä kaikkia. Toivottavasti tämä seminaari oli teille hyödyllinen ja toivottaa hyvää työpäivän jatkoa. Kiitoksia.